Moi, mä oon Milla Viljamaa, säveltäjä ja muusikko, kosketin soittaja. No niin, eli sä oot siis Keravalta kotoisin, näin kerroit aikaisemmin. Niin kerrotko vähän tuota taustaasi lähipiiristä ja näin päin pois? Oliko taiteen ammattilaisia vaikutuspiirissä tai lähellä tai miten? Miten lapsuus meni? Lapsuus meni kivasti, mutta ei meillä ole niinku taiteen puolelta ollut. Meillä on ehkä taiteen rakastajia perheessä, mutta ei mitenkään niinku ammattilaisia eikä ehkä oikein harrastajiakaan. Mutta jotenkin tämä niinku musiikki kuitenkin nyt sitten haarukoitui. Ja vanhemmilla tietysti on iso osuus siihen, koska silloin kun aloitin Keravan musiikkiopistossa, niin silloin ei ollut niinku pääsykoejärjestelmää ollenkaan, vaan vanhemmat niinku laittoi mut sinne jonoon. Ja sitten sinne jonotettiin ihan kunnolla ja huolella. Jonotettiin varmaan joku reilu vuosi ja sitten sai aloittaa niinku opiskelun. Oliko mitään soveltuvuuskokeita tai mitä? Vai oliko se vaan, että niin jono vaan? No, mä en muista, että olisi ollut mitään. Mun mielestä se meni ihan jonottain, mutta toisaalta mä olin kyllä niin pieni itse, että ehkä en voi sitä muistaakaan, mutta näin mulle on kerrottu, että jonotusperiaatteella silloin toimi tämä homma. Ja kai sitten tosiaan vanhemmilla jonkinmoinen kiinnostus tähän musiikkiin on ollut, koska ne on halunnut niinku laittaa mut jo niin pienenä 4-5-vuotiaana sinne sit jonottamaan tämmöisen harrastuksen pariin. Se on tosi nuorena kyllä. Siis, muistan, että mäkin olin tosi skidi ensimmäisellä kitaratunnella, mutta alkoiko se siis muskarista vai alkoiko se siis ihan instrumentista vai miten se lähti liikkeelle? Joo, musiikkileikkikoulu oli ensin ja sitä veti siis aivan mahtava Päivi Kukkamäki. Joo. Ja mä siis sävelsin ensimmäiset sävellykseni myös siellä musiikkileikkikoulussa, mikä oli ihan mahtavaa just tämän Päivi Kukkamäen ansiosta, niin saatiin. Me tehtiin oikein oma kasetti. No niin, silloin mahtava. Sinne tuli kaikkien sävellykset. Kyllä, kyllä. Muistatko suunnilleen, että milloin alkoi instrumenttiopinnot? No ne alkoi sitten varmaan siinä 5-vuotiaana. Ne tunnit oli semmoisissa pienryhmissä. Mä siis aloitin Suzuki-metodilla. Just. Niin sitten meitä oli siinä joku 3. Ja kaikilla oli varmaan joku semmoinen 15-20 minuuttia se oma osuus, ja sitten seurattiin myös niiden muiden tunnit, että oltiin niinku se tunti siinä, vietettiin aikaa yhdessä. Ja se oli mun mielestä hirveän niinku mahtavaa myös se, että katsottiin sitä, mitä niinku muut tekee, ja niinku keskityttiin yhdessä siihen niinku musiikkiin. Silleen. Joo. Hei, muuten pitää tuosta termistä, mä annan näissä haastiksissa pyydän, että jos on ihmisiä, jotka ei tiedä, mikä on Suzuki-metodi, niin voitko avata parilla lauseella vaan, että mitä on Suzuki-metodi? Joo. Suzuki-metodihan on siis tämmöinen musiikkikoulutussysteemi, missä niin kun sekä kuuntelulla että sitten nuottien luku on tärkeää. Eli kaikkia kappaleita kuunnellaan etukäteen silloin kasetilta, kyllä, kun minä olen aloittanut. Ja sitten niistä tulee jo tuttuja korvalle, ja sitten niihin on niin kun helpompi sitten niin kuin laittaa ikään kuin kädet saveen, kun se kappale on jo tuttu. Niin just. Ja sitten siihen kuuluu niin kuin tämmöinen vihkosysteemi, että siinä on niin kuin eri tavallaan tasoisia niin kuin vihkoja, ja kaikki käy sen saman soittomateriaalin läpi. Niin just. Kyllä. No, miten sä ajaudut sitten taiteen pariin? Että niin, mikä tämä polku oli? Että aloititko sä siis pianolla sulla niin lapsena, nuorena, ja siitä olet systemaattisesti jatkanut sitten niin kosketinsoittimien parissa. Ja miten lopulta päädyit sitten taiteen vakavasti harrastajaksi kautta puuliammattilaisiin? Mikä se alku nyt sitten onkaan se termi? Että. Niin. Niin, no siis aluksi aloitin ihan niin kuin pianolla, ja sehän oli klassista musiikkia, siis tämä Suzuki-metodin ohjelmisto. Ja sitten joskus siinä niin kuin ala-asteen tienoilla tuli sitten tämä kansanmusiikki, koska siis ystävät pyysi mukaan tuonne näppärikurssille Kaustiselle. Ja sehän oli siis aivan ihanaa, koska sai soittaa muiden kanssa yhdessä. Sai myös vähän niin kuin ite niin kuin tavallaan osallistua siihen musiikin sisältöön, mitä sitten taas tähän tällä klassisella puolelle ei ollut oikein mahdollista. Siellä keskityttiin pääsääntöisesti niin kuin tulkinnallisiin asioihin, mikä on tietysti ollut myös tosi hyvä asia niin kuin opiskella ja oppia. Mutta sitten taas
jotenkin se niin kuin vapaus ja musiikin riemu ja sellainen, niin sitten tuli ehkä sieltä kansanmusiikin puolelta niin kuin jo sit siinä ala-asteen korvaan. Ehkä varhaisessa vaiheessa. Niin, ja silloin tuli siis polku harmonia-instrumenttina mukaan, koska siellä ei niin kuin käytetty pianoa, vaan se oli niin kuin tämmälti harmonia. Kyllä. Miten se sitten siitä jatkui sitten sinne niin kuin ammattilaispiiriin? Missä vaiheessa, niin mikä se koko opinpolku? Hetkinen, mitä sä sanoit aikaisemmin? Mä muistan, että sä päädyit sitten akatemiaankin ja Itä-Helsingin musiikkiopiston kautta ja näin päin pois ja kansanmusiikin maisteriksi asti. Niin, kerrotko siitä vielä muutama sana, että miten sitten sinne päätyi? Joo, no tietenkin se kansanmusiikki-innostus niin kun sitten sai aikaan semmoisen kipinän, että perustettiin oma bändi, oma kansanmusiikkiyhtye, jota sitten niin kun, ihan niin kun viikoittain pidettiin treenejä ja meillä kävi sitten niin kun kansanmusiikin ammattilaisia niin kun pitämässä meille niin kun sessioita. Ja sitä kautta tuli tietysti tutuksi myös vähän niin kun henkilöt, jotka toimii täällä kansanmusiikin puolella. Ja sitten sieltä tulikin semmoista ehdotusta, että voisi ehkä mahdollisesti pyrkiä sinne Sibelius Akatemian nuorisokoulutukseen. Niin just. Ja näin tuli sitten tehtyä ja päästyä sinne. Ja sitä kautta tietysti se osasto tuli sitten tutuksi. Ja siitä tulikin sitten se paikka, missä mä halusin sitten ihan ammattiopinnotkin niin kun viettää tai opiskella. Niin, se polku vei sitten sinne musiikin maisteriksi asti. Kyllä. Siis nyt mä nostin tuossa yhden termin esiin, just tämä puoliammattilainen, joka on tavallaan aika hölmö termi. Mutta se tavallaan hauska, kun mä rupesin miettimään omaa uraani, että silloin, että kun opiskeli esimerkiksi jo ammattimuusikko, tai mikä tämä musiikin ammattitasolla, tai pyrkimyksenä päästä ammattiin ja näin, että niin että silloin teki jo jonkin verran keikkoja ja näin päin pois. Ja sitten kun rupesin tässä miettimään just tuota termiä, mikä mä sanoin, että niin, onko tämä musiikissa edes olemassa puoliammattilaistermiä. että niin, se vähän vaikea, että onko se sitten sitä, että teet jotain muuta duunia, välillä saa vähän ansioita jostain muusta musiikin parissa vai että mitä sitten onkaan. Että niin. Niin. Onko opiskelija puoliammattilainen vai valmistunut ammatti, mikä se on? Niin, en tiedä miten toi määritelmästä menee, mutta ehkä sitä voisi sanoa, jos saa niin kuin elantoa siitä, eli tekee keikkoja, mistä saa palkkaa, niin ehkä siitä voisi niin kuin käyttää semmoista termiä, että olisi puoliammattilainen. Ja niin mekin tehtiin sitten keikkaa tällä kansanmusiikkibändillä. Silloin yläasteaikoihin jo. Miten muuten laajasti keikkailitte? Että oliko se jo ihan sillä lailla, että kun nykypäivän sun kokemuksella, mitä sä tiedät alasta, niin se, että nyt kun sä katsot taaksepäin, niin oliko se siis systemaattista vai semmoista silloin tällöin, kun oli mahdollisuus? Ja systemaattisuudella tarkoitan sitä, että pyritte hakemaan niitä keikkoja ja tekemään paljon töitä sen eteen vai minkälainen se oli se luonne sen suhteen? Joo, siis oikeastaan emme varmaan niin kuin tietoisesti sit etitty niitä töitä, mutta me hakeuduttiin esimerkiksi tämmöisiin kulttuuritapahtumiin, missä me saatiin sitten näkyvyyttä, mitä niin kautta sitten tuli. Et tavallaan ehkä se ei ollut niin tietoista, mutta me oltiin vaan niin innokkaana tekemässä sitä bändihommaa, että et sitten niin kuin hakeuduttiin tämmöisille areenoille, missä saatiin sitten jonkun verran näkyvyyttä. Kyllä. Toi on muuten hauska, siis toi just, että kun muistelee teiniään ja silloin sen näin niitä bändireenejä, niitä autotallisoittoja, niin miten tilanne on muuttunut, että niin nykyään ei enää valitettavasti niin helposti mene vaan ilosta soittelemaan sinne autotalliin vaan ja näin päin pois. Nykyään se on enemmän just sitä, että kaikilla pitää olla joku syy tai mikä lie merkitys tai näin päin pois. Että niin. No, niin. Aikansa kutaakin tietenkin, mutta että siis sehän on mahtavaa aikaa just semmoinen. Innossaan soittella yhdessä tekeminen. Niinpä, joo. Miten sä sitten niin, lopulta siis valikoidut, teikö sä jonkun suuren päätöksen, että tästä tulee sun duunis vai että niin, ajauduitko vaan vai? Kyllä se alkoi mulle olla aika selkeä, että jo siinä niin kuin yläasteen vaiheilla, että silloin alkoi harjoitusmäärät niin kuin kasvamaan aika paljon niin kuin isommiksi, että silloin tuli jo treenailtua sitten näitä, niin kuin, tätä klassista musaa itsekseenkin niin kuin tunti pari päivässä. Niin että sitten alkoi semmoinen tavallaan niin kuin määrätietoinen työ myös sen eteen, että tästä voisi tulla mun ammatti, koska se kiinnosti mua ja mä niin kuin mietin, että se olisi niin kuin mulle semmoinen niin kuin mielekäs ja mielenkiintoinen ammatti, ja mä niin kuin tiedostin myös sen, että sen eteen pitää tehdä myös paljon töitä. Mm. Et, tota,
Oliko sulla oli aikaa kuitenkin sitten teinäkin niin reenata paljon? Joskus ihmisillä on paljon muitakin harrastuksia siis sillä vaiheella, niin sä olit siis ihan määrätietoisesti sillä, että tämä on sun juttu ja sulla riitti aikaa siihen ja intoa reenata paljon. Joo, mulla oli ala-asteella ollut kaikki muitakin harrastuksia, mutta sitten se alkoi fokusoitumaan, siihen tuli toinen instrumentti ja sitten oli teoriatunteja ja kaikki. Eli oli jo monta kertaa viikossa tavallaan tätä musiikin opiskelua, joo. Niin sitten siitä vähän niin kuin jäi ehkä ne muut harrastukset sitten niin just sen jalkoihin, musiikin jalkoihin. Mulla on itse asiassa tuosta harjoittelusta ja perusduunista on useampikin kysymys, mutta nyt kun tässä puhutaan jo siitä, niin mä voisin itse asiassa napata tuolta just tämän yhden harjoittelukyssärin siitä, että niin just tota aikaa, mitä sä nyt sanoit, puhut tuosta teini-ajasta, että niin silloin alkoi harjoittelumäärät kasvaa, niin nyt kun sä katsot tällä kokemuksella taas nyt taaksepäin, niin oliko se semmoista ihan systemaattista, niin kuin hyvää harjoittelua tavallaan, että niin miten sä sitten edistit niin osaamistasi? No siis siitä tuli kyllä ihan semmoinen päivittäinen rutiini ja sitä oltiin kyllä opiskeltu jo sieltä ihan niin kuin lapsesta asti, että joo. Tietysti se rutiini oli tosi paljon niin kuin pienempi ja niin kuin löyhempi pienempänä, mutta niin kuin iän myötä siitä tuli niin kuin isompi ja aikaa vievempi rutiini, joka päiväinen rutiini. Ei se ollut semmoista niin kuin harrastelua siinä mielessä, että soittelee sitten, kun on fiilistä, vaan kyllä se oli ihan tietoinen. Vähän niin kuin koululäksyt tehdään, niin tehdään kyllä, soittoläksyt kyllä. Myös. Kyllä, eli ihan systemaattista. Niin. Kyllä. Miten semmoinen muuta tuli mieleen tässä, että niin kuin sä, muistatko sitä, että niin oliko se aika semmoista, että sä tykkäsit siihen aikaan fokusoitua johonkin juttuun, että siis tykkäsit hioa esimerkiksi yhtä biisiä paremmaksi ja paremmaksi, vai oliko se semmoista niin kuin materiaalin hamuamiskautta, vai muistatko yhtään tällaista? Mä muistan, että mulla oli paljon myös niin kuin omia juttuja, ettei pelkästään niitä soittotuntijuttuja, että mä tietenkin harjoittelin ne kappaleet ja läksyt, mitä niin kuin soittotunnille on, mutta sitten mua kiinnosti niin kuin just ehkä niin kuin kevyen musiikin puoli ja, mä niin kuin, ja se säveltäminen ja biisin tekeminen ja sellaisia niin kuin juttuja tein tavallaan siinä sivussa niin kuin itsekseni ilman niin kuin opetusta. Tai. Joo. Mä kysyin itse asiassa tuon sen takia, mutta tuli mieleen, mulla itsellä oli nimittäin erityisesti just tietyissä teiniässä se, että mä en malttanut fokusoitua tiettyihin asioihin kovin pitkään, mutta hirveästi materiaalia hamusin läpi ja muuta. Et sitten tuli niinku, vähän myöhemmin tuli sitten semmoinen, oikeastaan sitä ennen ja sen jälkeen tuli sitten semmoinen, että niin nyt nysvätään tämän biisin ympärille niinku pitkään. Mutta mulla jäi nyt tosi hyvin mieleen, että itse asiassa opettajankin kautta, että mulla oli hyvä opettaja, joka ymmärsi sen, että ei pakottanut formaattiin, mikä ei sovi sillä hetkellä. Niin, se on fiksu. Ja siis musta tuntuu, että mulla niinku se kyllä se niin kuin tunnella käynti, työskentely, se keskittyi kyllä semmoiseen niin kuin aika tosi tarkkaan työhön, sekä kyllä. Tekniseen että tulkinnalliseen niin kuin tarkkaan työhön. Ja silloin se tuntui, ja niin kuin tuntui tosi mielekkäältä, koska silleen pääsi niin kuin myös etenemään ja sai niin kuin, tuli semmoinen niin kuin palkitseva fiilis siitä omasta työstä. Ja sitten niin kuin jälkikäteen voi sanoa, että siitä on ollut niin kuin tosi paljon hyötyä. Kyllä. Eli toisin sanoen se oli mielekästä hommaa, mitä teit. Eli niin. Kyllä. Joo. No sitten oikeastaan, no mennään vaan, jatketaan tuon harjoittelun kanssa vielä itse asiassa, niin nyt jos ajatellaan sitä harjoittelua vielä tänä päivänä ja verrataan sinne, niin teetkö asioita edelleen samalla tavalla vai mitä muutoksia on tapahtunut? Yleensä kaikilla on jotakin tapahtunut muutoksia. Joo, on toki. Ei mulla enää ole semmoista niin kuin vastaavaa niin kuin päivittäistä niin kuin treenirutiinia ihan samalla tavalla, että nykyään niin kuin sanoit tuossa aikaisemminkin, niin että helposti se menee semmoiseksi, että sitten tehdään jotain johonkin tiettyyn niin kuin projektiin tai jotain tiettyä juttua varten, ja silleen se oikeastaan nykyään menee enemmän, että se niin kuin pitää olla syy treenata tai niin, se kohde. Niin, joo. Sellaiseksi se on ehkä mennyt sen myötä, kun tästä tuli ammatti eikä harrastus. Kyllä. Oletko sä huomannut mitään sellaista, että niin kokemuksen myötä se on tehostunut se treeni? Joo. Ehkä myös toi niin kun, tapa, mitä on oppinut niin kun noiden tuntien kautta harjoittelemisesta, niin se on niin kun antanut sellaisia työkaluja siihen, että miten pystyy niin kun kaikista tehokkaimmin saamaan niin kun hyvän lopputuloksen. Kyllä. Eli ei tarvitse tavallaan kahlata semmoista
niin kuin turhaa, tai miten voisi sanoa, että turhaa, mutta ei mikään nyt ole sillä tavalla turhaa, mutta kuitenkin niin kuin tietää tavallaan, että miten siihen niin kuin määränpäähän päästään ja niin kuin pystyy. Ei se turha sana, se on ehkä voimakas sana, mutta kyllä mä ehkä tavoitan, mitä se tarkoittaa, että kyllä siis tavallaan voi sanoa, että on myös turhaa harjoittelua, mikä nyt on se adjektiivi, mitä haluaa käyttää, mutta että just, että se semmoinen aivoton, eli siis, että ei mieti, ei ole mukana se mieli tai sellainen toistaminen ja vaan eteenpäin meneminen, niin se on ehkä sitä turhaa niin sanotusti, koska siinä rasittaa vaan kroppaa, mutta välttämättä hirveästi ei tartu sinne päähän. Että totta. Niin. Ja sitten tietysti on ehkä, mä koen, että joissain tämmöisissä niinku kappaleissa on hyvä kyllä saada niinku tämmöiseen niinku lihasmuistiasioita ja silloin se tarvii tietyllä tavalla sitä niinku lihasratojen niinku toistamista ja se, sitä voisi ehkä kutsua myös tuommoiseksi, niinku, mutta se on sitten silläkin on riippuu paljon, että niin, ja jos sä kuitenkin sä tiedät, miksi sä teet ja sä keskityt siihen ja toistat, niin eihän se silloin ole turhaa niin, tai, ja niin. Aivotonta tavallaan, että sä keskittyneesti toistat vaan monta kertaa, että niinpä. Se sitten menee, se on. Tässä on ollut muutamassa haastattelussa ollut tämä mentaaliharjoittelu kanssa niin yhtenä aiheena, että niin se on ollut muutamalle itsellekin nykyään suhteellisen iso, että konserttiohjelman toistaminen on yleensä helpompaa sillä, että menee kävelylle ja laulaa mielessä ohjelman ja siinä tavallaan toistaa sitä suoritusta, mutta sitten totta kai nyt pitää soittaakin, eihän sitä nyt voi soittamatta olla, mutta niin. Se on hyvä niin kuin lisää siihen, joka tukee ainakin, mulla on selvästi se kokemus ja joillakin ihmisillä, että se tukee hyvin. Sitä, just ehkä sitä muistamista ja sitä, niin, mitä se menee lihaksi ja pysyy siellä. Ehdottomasti musta se on tärkeä osa. Ja sitten se on myös, jos on jotain niin kuin isompia prokkiksia tulossa, niin mä niin kuin mietin myös sitä esitystilannetta. Kyllä. Ja se vaikuttaa esimerkiksi just jännittämiseen sellaiseen, että mä niin kuin ikään kuin elän sitä etukäteen. Tämmöistä mä oon tehnyt ainakin jossain vaiheessa niin kuin elämääni. Ja se on niin kuin tuntunut niin kuin tosi tärkeältä mentaalityöltä sit sen eteen, että pystyy vapautuneesti tekemään sen itse niin kuin esityksen. Eikä siinä tarvitse niin kuin miettiä niin paljon sitä tai niin kuin reagoida siihen, mitä muualla tapahtuu, kun on tavallaan tehnyt etukäteen jotenkin sitä. Eli mielikuvaharjoittelua sitä esityksestä. Joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. No tuosta oikeastaan voisi kysyä sitten, tuosta työskentelystä taiteen parissa ylipäätänsä, että niin mitä sä koet, että minkälaista se on, että niin on tullut hyvin monenlaista, että on ollut yksinäistä ja sitten välillä ultrasosiaalista riippuu ja näin päin pois. Mitä sä koet, että niin? No, bändityöskentely on niin kuin ihanan sosiaalista. Mä niin kuin rakastan sitä semmoisessa hyvässä bändiyhteisössä toimimista, se on niin kuin ihan mun lempiasioita. Mutta sitten toisaalta niin kuin sävellystyössä taas, joka on niin kuin tosi yksinäistä, tai mä en ole ihan hirveästi mitään biisille erityyppisiä sävellysduuneja kuitenkaan tehnyt, että enemmän mä niin kuin jotenkin pyrin pääsemään siihen kuplaan sen teoksen tai sävellyksen tunnelmaan niin kuin itsekseni, ja silloin se on aika yksinäistä hommaa, ja silloin ei saa niin kuin virikkeitä muilta, että pitää jotenkin niin kuin etsiä motivaatiota ja virikkeitä sitten itsekseen, ja näin. Et tavallaan tässä on niinku molemmat puolet mulla ainakin näin säveltäjänä koen, että sekä se yksinäinen puurtaminen että sitten se ihana niinku yhdessä tekeminen ja toisista niinku jotenkin energioiden saaminen. Kyllä, kyllä. Miten sä koet sen, että sen yksinäisyyden, että onko se niinku ahdistavaa vai onko se sillä, että sä mietit sitä, että se on ihan ok, että se kuuluu työnkuvaan, että tavallaan ajattelet pragmaattisesti vai miten, koetko sä olevasi enemmän sosiaalinen kuin sitten tämmöisen niinku eristäytyneempi tyyppi vai miten? No musta tuntuu, että mä oon vähän molempia, että mä kyllä nautin tosi paljon siitä niin kuin yksin tekemisestä ja nimenomaan siitä johonkin niin kuin tämmöiseen maailmaan sukeltamisesta, missä mä saan olla niin kuin siinä kokonaisvaltaisesti, ja mä koen, että se helpottaa myös siinä sävellystyössä, että siitä ei tule niin sellaista niin kuin jotenkin teknistä tai semmoista, että siinä oikeasti mä pyrin niin kuin pääsemään vahvasti niin kuin tunteeseen ja niin kuin tarinaan ja semmoisiin elementteihin, jotka niin kuin on musta tärkeä osa musiikkia. Se ei kuitenkaan ole pelkästään vaan niin kuin nuotteja ja säveliä ja silleen, että se on niin kuin tunnelmoja ja tunteita ja sellaisia asioita. Eli toisin sanoen, siis
molempi parempi. Niin, niin. Se on kivaa vastapainoa. Kyllä, kyllä. Miten, no, pakko jatkaa vielä aiheesta sen verran, että sitten kun sulla on tämmöinen hypersosiaalinen tilanne, eli siis tyyliin, no mikä nyt voisi olla, rundi, tai tällä, että niin samassa köörissä saat pitkään ja muuta, niin tuleeko jossakin vaiheessa sitten niin ähky, että on hyvä, että saa vetäytyä omaan rauhaansa? Että... Kyllä sitä omaa rauhaa tarvitaan ehdottomasti myös, niin kuin, jos tehdään tiiviisti vaikka niin kuin pitkää rundipätkää tai jotain, niin jossain vaiheessa tarvii niin kuin sitä omaa pientä happiaikaa, mutta sitten sit kun on niin kuin kiva porukka, jonka kanssa tehdään, niin sit se ei tunnu sillä lailla raskaalta. Että, ja sitten semmoisessa hyvässä porukassa myös niin kuin osataan antaa tilaa toisille ja toisten niin kuin tarpeille. Että... Hengittää luonnollisesti se niin. Dynamiikka tavallaan. Niin. Joo. Kyllä, kyllä. Joo. No voisit oikeastaan tuosta vielä kysyä noista kokemuksista sitten, että niin minkälaisia tämmöisiä, onko tämmöisiä ikimuistoisia kokemuksia? Nyt ihan niin koko elämän mitta, että ihan voit ottaa lapsuudesta tai sitten tästä päivästä, niin se, että niin mitä hyviä tai huonoja keikkakokemuksia tällaisia. Nämä voi olla siis, mä oon kirjoittanut itselle, että harjoitteluoivalluksia, keikkakokemuksia, sävelyskokemuksia, mitä tahansa, onko tämmöisiä selkeitä. Mitä nämä grande-muistoja, jotka voisi esimerkiksi niin, inspiroida muita tai kertoa jotain alasta. Joo, no siis yksi mun niin kuin huippukokemuksista ja hetkistä on ehdottomasti ollut se, kun pääsin Pekka Kuusiston ja Australian Chamber Orchestran kanssa tuonne miten mä nyt saan päähäni, siis Australian tämä upea konserttitalo, tämä Sydneyn Opera House, juuri näin, nyt yhtäkkiä tuli joku bläkäri tässä niin sen suhteen, mutta siis tämmöinen niin paikka, tämmöinen jotenkin maailman kuulu, hieno konserttitalo ja sitten se kokemus, millaista oli soittaa tuommoisen niin huikean kamariorkesterin kanssa ja erittäin huikean solistin kanssa, niin se oli niin kuin yksi niin kuin semmoisista, joka on ehkä mieleenpainovin, mistä me tehtiin siis kiertue, olisiko ollut joku 13 konserttia Australiassa. Ja se on kyllä jäänyt mieleen ja inspiroinut ihan hirveästi myös tulevissa sävellystöissä. Mähän otin sen jälkeen niin kuin näitä jousisoittimia paljon tähän omaan sävellystyöhöni niin mukaan ja kaikkea, että se tavallaan niin kuin, sieltä tuli semmoisia niin kuin lankoja siihen omaan. Miten sä päädyit tähän? No siinä kävi silleen, että Alakotilan Timo sävelsi sinne tilausteoksen Pekan pyynnöstä. Okay. Ja siinä oli sitten harmoniosuudet. Mm. Ja sitten mua pyydettiin siihen sitten mukaan. Ja sitten se laajeni silleen, että otettiin harmonikäyttöön myös sitten niihin klassisiin teoksiin, mitä siinä konsertissa myös esitettiin. Okay. Ja siitä alkoi tavallaan semmoinen uusi linja, että mä oon sitten sen jälkeen käynyt soittamassa paljon eri orkestereiden kanssa. Mm. Harmonilla, mikä se, on ollut. Se kuulostaa. Mä en itse asiassa muista varmaan, että mä olisin kertaakaan kuullut orkesteria ja harmonia. Joo. Nyt en ole ihan varma, mutta se on tosi jännänkuulunen yhdistelmä. Joo, se toimii tosi hyvin. Sehän on se pelimannimusiikin ydinkin, se kyllä. Jotenkin polkuharmonia, viulut ja basso ja näin. Niin siinä kontekstissahan se toimii niin kuin äärimmäisen hyvin toi kokoonpano ja miksei toimi sitten taas klassisella puolella. Niin, siis todellakin. Mä oon kansanmusiikin puolella kuullut sitä kyllä, siis paljonkin totta kai, mutta just tuo, että niin lasarikonsertissa, niin en kyllä muista kertaakaan kuulleen. Onhan siis sitten semmoisia teoksiakin löytyy, niitä on tosiaan tosi vähän, mutta niin kuin Sibeliuksellakin on semmoisia teoksia, missä on polkuharmonia. Okay. Ja on käynyt jotain tällaisia teoksia myös Tapiola Sinfoniatan kanssa jossain vaiheessa soittamassa, missä on niin kuin ihan kirjoitettu ja sävelletty harmonia. Aina oppii jotain uutta. Joo. Mahtavaa. Mutta se oli nyt yksi tämmöisistä niin kuin kohokohdista, mikä tulee jotenkin ensimmäisenä mieleen, mutta onhan niitä toki paljon sit erinäköisistä yhteyksistä, niin kuin semmoisia sykähdyttäviä. No tuleeko vielä joku mieleen? No, kyllä mä sanoisin, että myös esimerkiksi nämä Lauri Tähkä-Revohka-orkesterin kanssa tehdyt niin kuin semmoiset hurmokselliset jotkut isot festivaalikeikat tai jotkut areenakeikat, missä jotenkin niin, kuin niin iso määrä ihmisiä elää sitä samaa hetkeä ja tilannetta niin kuin täysillä yhdessä. Mulla menee nytkin kylmät väreet, kun mä ajattelin sitä, mutta se on tosi hieno kokemus. Kyllä. Se on semmoinen niin kuin tavallaan jotenkin jopa yliluonnollinen kokemus. Hurmos on varmaan hyvä sana. Niin. Kyllä. Tota.
Niin, no tämä on sitten, että tekisitkö jotain toisin, jos saisit valita urasi aikana? Mitä siellä on? Onko jotain sellaista, että missä nyt jälkeenpäin tarkasteltu, että olisi voinut tehdä toisen? Vaikea sanoa, koska olen aika tyytyväinen siihen, miten asiat on mennyt, mutta muistan silloin teiniaikaan, kun yritin jotenkin tähän niin kuin biisin kirjoittamispuoleen päästä niin kuin sisälle, niin silloin oli jotenkin äärimmäisen vaikeaa niin kuin päästä eteenpäin ja etenemään sen asian kanssa, että ei jotenkin löytynyt sopivia niin kuin kontakteja tai väyliä. Et se olisi semmoinen, mitä mä olisin toivonut ehkä, että mä olisin päässyt. Puhuuko sinä niin sitä säveltämisestä itsestään vai siitä, että miten saada niitä asioita tai sävellystä, niitä biisejä eteenpäin vai siis esitettäväksi? Tai... No ehkä just se, että miten niitä voisi saada eteenpäin ja niin kuin voisi saada kontakteja. Nykyään on ihan erilaiset mahdollisuudet, niin kuin vaikka päästä biisileireilemään tai tekemään joidenkin artistien kanssa yhteistyötä niin kuin biisin kirjoittajana. Kyllä. Mutta silloin se tuntui niinku tosi vaikealta, ei oikein tiennyt niinku yhtään, mihin suuntaan voisi lähteä semmoisen asian kanssa. Ja sen takia se tavallaan siirtyikin sitten vähän tänne, kyllä, tänne myöhempään. Tuohon toisaalta myös sitä, että sitten kun mitä pidempään on alalla ja oppii tuntee ihmisiä ja näin päin pois, niin asiathan kyllä helpottuu myös sitä kautta, että se, just se alussa on niin moni asia voi olla vaikeaa tai just tuntuu, että hommat ei etene. Niin, ja sitten siinä on ehkä myös sellainen, että jos ei ole pelkästään keskittynyt juuri vain siihen yhteen asiaan, niin voi, niin kun, musta tuntuu, että silloin aikaisemmin ajateltiin enemmän silleen, että saa tehdä vaan yhtä asiaa. Niin, että sitten ei niin kun, tavallaan ole uskottava tekijä, jos tekee vähän vaikka toisen genren asiaa. Että nykyään se on ehkä muuttunut sekin asia, että niin kun, ainakin jonkun verran toivottavasti semmoisen suuntaan, että ei niin kun, et joku valinta ei lukitsisi sua kyllä, johonkin kyllä, vaan tiettyyn niin kuin genreen tai tekemisen alaan. Että, kyllä. Joo, en tiedä, varmaan se on... Nyt rupesin miettimään oikein, siis, että onko tilanne avautunut. Että kyllä se varmasti on jollakin tai useallakin kaavalla. Se riippuu niin paljon, että miten sitä katsotaan sitä asiaa. Niin, että, niin. Että, koska kyllähän on vielä paljon sitä yhden asian kannattamista myös, mutta että, niin, kyllä on yhteiskunta avautunut myös paljon. Se on ainakin tällä subjektiivisesti tällä yhtäkkiä tuntuisi, niin, tuntuisi siltä, että niin, näin on. Toi siis toi vielä tähän, että tekisikö jotain toisen kysymyksen, jos sulla, että niin, se itse asiassa kumpusi toi kysymys mulle mieleen alun perin siitä, kun mä rupesin miettimään, tai on miettinyt useasti, että jos tällä kokemuksella saisi mennä 15-vuotiaaksi uudelleen, niin harjoittelisi ihan eri tavalla. Niin, joo. Siitä se tuli mulle mieleen aikoinaan tuo kysymys ylipäätänsä. Että niin. Niin. Mutta se on niin hankala tavalla miettiä sillä kun toisaalta sitä, esimerkiksi just niin kuin mä sanoin, niin oli tietty vaihe, kun mä hamusin ihan hirveästi kamaa, niin kyllä sitä on ollut paljon hyötyäkin. Että niin. Ei se mikään hukkaa kyllä mennyt. Niin, no silleen mäkin ajattelin, että ollaan kaikesta sen niin kuin teeman ympärillä tehdyistä asioista on kuitenkin hyötyä. Kyllä, kyllä. Että se on vaan erilaista se hyöty sinne. Kyllä. Just itse asiassa tuli, nyt vielä jatkaa aiheesta, tuli näin mieleen tämmöinen, että just kun oli se syvin heavy vaihe silloin, ja sitten niin esimerkiksi soitti Metallican tuotanto läpi ja kaikki mitä siitä oli tullut, niin just sellainen, niin jossain vaiheessa miettisin, että oliko niistä mitään hyötyä. No totta kai niistä oli hyötyä teknistä ja muuta. Mutta sitten mä päädyin Ruotsissa projektiin videolle, missä piti soittaa Metallican Nothing Else Matters. Ja tämä tapahtui muutama vuosi sitten. Mä tein, no nyt tästä oli jotain hyötyä sitten, että mitä tuli tehtyä teininä. No niin, todellakin. Ja siis tällä alalla ei ikinä oikeastaan voi tietää, että mihin niin kuin päätyy. Kyllä. Tai silleen, että saattaa tulla tosi yllättäviäkin kyllä, juttuja eteen. Et sen takia just ei voi oikein tietää, mistä on hyötyä loppujen kyllä, lopuksi. Ei tiedä, missä on vuoden päästä, tai kahden, tai kolmen. Niin. Kyllä. Tuosta harjoittelusta mä vielä kysäisin sellaisen tähän, ennen kuin mennään seuraaviin aiheisiin, niin siis toi, kun sä sanoit, että sä oot silloin nuorempana just sen niin tuntia paria reenasit systemaattisesti, niin oliko sitten, kun mentiin ammattiopintoihin ja hypätään tosiaan vähän pidemmälle vielä, niin onko sulla suunnilleen ollut se harjoittelumäärät samantapaisia vai onko sulla ollut näitä tämmöisiä joka ikinen hetki on pakko treenata kausia tyyliä, että pyritään, sanotaan, että niin, olen treenannut 6 tuntia, 8 tuntia tänään. Johan en usko kyllä sekuntia, että kukaan olisi pystynyt siihen, mutta siis se oli hyvä aina sanoa silloin moneen.
jos otetaan, että pitää syödä ja nukkua ja tunneilla ja niin, näin päin pois, niin, niin ei siihen kyllä jää 8 tuntia. Niin, niin. No kyllä ne siis lisääntyi sitten, kun ammattiopinto, no talkoi, niin kyllä se harjoitteleminen ja siis kyllähän sitäkin voidaan, niin kuin vaikka bändityöskentely tai joku tämmöinen, niin onhan sekin niin kuin harjoittelemista. Totta kai, ja silleen, ettei se ole pelkästään sitä yksin jotenkin asioiden työstämistä. Että kyllä sitten niin kuin, kyllä sit useita tunteja, en mä nyt oikein edes tarkalleen muista, mutta kyllä se päivä niin kuin, oli aika ympäripyöreät päivää, sanotaanko näin, kyllä. Että siellä koululla... Kyllä. Akatemialla kun pyöri, niin kyllä siellä niin kuin tuli oltua niin kuin 12-tuntisia päivinkin välillä niin kuin pyörimässä. Tietysti siihen liittyy kaikkea muuta, kaikkea ystävien kanssa olemista ja niitä tunteista, omaa treenaamista ja sitten vaan niin kuin vaikka kirjastossa musiikin fiilistelemistä ja kaiken näköistä, mutta muistan, että se elämä kyllä keskittyy aika täysin siihen silloin niin kuin opiskeluaikoina. Joo, se opiskeluaikana kyllä muuttuu, tai siis syvenee just se, että niin... Muistan hyvin, että se just, että niinku on niitä vapaa-tunteja, että kun tavallaan ne tunnit, kun hän levittäytyi pitkin päiviä, siis ne oli sitten harmoniaopit tai kuorot tai mitkä tahansa, niin sitten ne tyhjät välit niin reenattiin, tai sitten oli ne pienet hetket, kun oli kahvilla kavereiden kanssa tai muuta, mutta se oli niinku aamusta varhaisyöhön meni aina koululla käytännössä. Niinpä. Sitähän se oli. Ja nyt jälkikäteen voitaisiin miettiä, että silloin olisi voinut ehkä ottaa vähän relammin ja harrastaa semmoista niin kuin normaalin ihmisen opiskelijaelämää. Että siitäkin voisi jäädä elämään kokemusta ja muistoja, jotka nekin niin kuin auttaa tässä. Kyllä. Että sitä mä yritän niin kuin oppilaille välillä sanoa, että muistakaa niin kuin elää sitä ihan normielämääkin ja niin kuin nauttia muistakin asioista. Että kyllä. Se on tärkeää myös. Tämä ei ole kaikki kaikessa. Niin. Mä itse asiassa tuli näin mieleen siis vaan tällainen, että kun urheilijathan mun mielestä moni käyttää myös tätä niin kuin aamu- ja iltapäivätreeniä, että niin kuin 2 treeniä päivässä. Mä oon joskus aina tehnyt siis sitä, että aamulla on se tehokas treeniaika, sitten iltapäivällä niin kuin kertailee ja ottaa vähän löysemmin siis sillä, että ei niin kuin tekniikkaa tai muuta sillä ei hio, mutta että niin pystyisiköhän semmoistakin soveltaan tuohon opiskeluaikaankin. Mm-hmm. Ehkä. Että siis sulla on se aamutreeni ja sitten niin iltapäivällä se muistuttaa sitten, että ei kuitenkaan lähde sitä, että joka väli pitää tunkea treeniä täyteen. Niinpä. Tämä oli vaan tuollainen spekulatiivinen niin. Huomio, mikä tuli mieleen. Ihan hyvä huomio ja ehdotus. Joo, no tuossa nyt mentiin jo vähän työn kuvaa sitä, että onko yksinäistä ja näin päin pois, mutta että niin, miten sä koet sitten nämä haasteet? Että niin, mä nyt on kirjoittanut itselle suurimmat haasteet alalla, tai sitten kun sinne suuntautuu ja muuta, että niin ihan mistä näkövinkkelistä nyt haluat vastata, mutta että mitä sä koet, että mitkä on sellaisia isoja haasteita? Niin, ehkä se on just se niin kuin oikeanlaisiin ympyröihin pääseminen. Mm. Että se tuntuu niin kuin välillä vaikealta etenkin, jos haluaa mennä vähän niin kuin ympyrästä toiseen. Kyllä. Että tietyt niin kuin kontaktit ja ympyrät kehittyy siinä tehdessä, mutta sitten jos sulla olisi haaveena tehdä vaikka jotain vähän niiden ympyröiden ulkopuolelta, niin kuin se on tuntunut haastavalta, että miten pääsee jotenkin mukaan. Sitten kun ei ehkä tyyppinä ole sellainen, että olisi niin kuin hirveästi jotenkin änkemässä paikkoihin, niin se on ehkä semmoinen niin kuin henkilökohtaisesti ollut. Suurin haaste. Sitten Kyllä. on ollut myös onnekas tietysti, että on sattunut semmoisia niin kuin tilanteita, niin kuin puhuin vaikka tästä orkesterijutusta, että sit pyydetään tämmöisen ja sitten aukeaa tavallaan semmoinen uusi ympyrä kyllä, siitä. Kyllä. Et, se voi olla vaikeaa, että niin kuin, jos oma-aloitteisesti yrittää päästä sinne ympyrään, niin tietenkin paljon vaikeampaa kuin se, että tommoisen jonkun projektin kautta sitten semmoinen avautuu. Kyllä. Itse asiassa tuo vastaus nyt liittyy tähän verkostoitumiseen kanssa, mikä mulla on täällä yhtenä keskeisenä aiheena ollut. Miten, onko sulla sitten käynyt, jos ajatellaan noita haasteita, että päästä eteenpäin, niin, kun sulla on sitten, niin onko sulla käynyt siis sillä, että sä oot jonkun niin, projektin kautta päässyt sitten johonkin suuntaan, tai miten sä oot nämä haasteet handlannut, tai miten ne on mennyt? No, tuurilla. Mutta voisi sanoa, että mulla on just käynyt näin, että et mua on jostain syystä pyydetty johonkin sen oman kuplani ulkopuoliseen kuplaan vierailemaan ja sitten siitä on niinku, sit mä oon päässyt niinku kokeilemaan sitä ja niinku näkemään sitä enemmän. Ja näin on käynyt siis tosiaan sitten
tästä kansanmusiikkikuplasta niin sinne klassiselle puolelle ja sitten tälle niin kuin kevyelle puolelle ja sitten vielä niin kuin sävellyspuolelle. Mm. Et niin kuin, täytyy sanoa, että siinä on kyllä ollut tosi paljon niin kuin tuuria myös matkassa. Mm. Mut, niin. Se tuuri on varmaan vähän nyt vaikea sana. Niin. Mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat niin. Hyvin, mutta sitten onhan myös tämä sanoa tätä tuuri seuraa tekijää. Niin. Ja sitten kun tekee hommia ja pyrkii tekemään niitä hyvin, niin sitten ehkä se sanakin kiirii ja sitten se tuuri osuu kohdalle vähän useammin. Näin se on, että jos niin kuin luottaa tavallaan pelkästään siihen, että se tuuri osuisi kohdalle, niin sitten voi olla, että joutuu luottaa aika, tai niin kuin oottelee aika pitkään. Kyllä, kyllä. Totta kai siinä pitää olla myös jotenkin semmoinen oma niin kuin palo sinne, sinne suuntaan. Että joo. Mihin uraasi perustuu? Chagall. Niin. Mennään Chagall eteenpäin. Joo, katsotaan mitä tulee. Kyllä. Joo, mä tunnistan hyvin kyllä tuon, mitä sä sanot, koska siis kun mä tuun Torniosta alun perin ja oman lajini edustus oli käytännössä, minä olin ainoa, joka niinku aiheesta flamenco-kitarasta oli kiinnostunut, niin just se, että miten sieltä se matka sitten tähän päivään, niin on siinä ollut kyllä paljon just nimenomaan se tavalla, että sä löydät paikkassa tietyissä porukoissa ja saat jalan sijaa ja näin päin pois. Niin. Mutta se on vaan sitä louhimista ja tekemistä, että sitähän se kyllä sitten niin, ja sä ja niin, ja siis se on kyllä, että jos tekee paljon, niin sitten on paljon suuremmat mahikset. Kyllä. Niin kuin, että, joo. Tuleeko sulla muuten jotain muuta haasteita mieleen liittyen tähän alaan kuin toi, että niin päästä tietystä ovista. Ei mulla nyt niinku äkkiseltään. Jos ajattelee vaikka freelancerina toimimista, niin onko mitään? Niin, no joo, joo. Joo, toki se, että niinku itsensä työllistäminen esimerkiksi, niin, joo. On niinku yksi semmoinen iso niinku, tavallaan niinku, yrittäjänä, pienyrittäjänä toimiminen ja niin kuin sen elannon niin kuin hankkiminen niin kuin tosi monista eri lähteistä ja sen miettiminen, että miten se, niin kuin, miten se elanto mahdollistuu niin kuin erilaisilla tavoilla, niin joo, kyllä siinä omat haasteensa on. Ja niitä on tullut mietittyä toki paljon. Mm. Et ehkä siinä on myös syy siihen niin kuin omaan monialaisuuteen ja semmoiseen, niin kuin, että on vaikka sen lisäksi, että on muusikko, niin myös säveltäjä. Ja toki niin kuin semmoinen luominen ja niin kuin taiteellinen luominen on niin kuin aina ollut tärkeää. Siitä, etenkin siitä lähtien, kun tämä kansanmusiikki löytyi ja tavallaan niin kuin se yksi väylä sinne ja se niin kuin mahdollisuus tehdä itse ja osallistua siihen, niin kyllä se on ollut siitä lähtien tosi tärkeä osa. Miten muuten tällä hetkellä, niin tuleeko sulle siis työtarjouksia ja muuta sillä, että niin, miten se sanotaan, sopivana virtana, että siis koetko sä, että välillä joutuu tekemään tosi paljon sen eteen, että niin löytää uusia projekteja tai duuneja, vai miten? No siis mä oon miettinyt sitä ehkä joskus niin kun opiskelun päättymisvaiheessa niin kun enemmän, mutta nyt ehkä... Sori, mun täällä on puhelin joku, ai se, mä mietin, että tuleeko täällä joku... Ei, noin. Joo. Että kuuluuko tuolta joku moottorisauta, mikä sieltä kuuluu. Joo, niin, eli mikäs kysymys meillä nyt olikaan tässä. paljon on tehnyt. Niin, että tarviiko tehdä töitä paljon sen niin. Että tuleeko töitä sopivana virtana vai miten se koet? Mm. No... Se riippuu tietysti siitä, että mikä se sopiva, mikä kokee niin kuin sopivaksi virraksi, mutta kyllä mä koen jotenkin, että mulla niin kuin, mä oon ehkä saanut tehtyä silloin alkuaikoina mietittyä niin niitä niin kuin väyliä ja asioita, semmoisia asioita, että nyt tulee kysymyksiä niin kuin erilaisiin paikkoihin ja pääsee niin kuin toteuttamaan sitä kautta, että enää mä en, tai että enää, ei voi sanoa enää, mutta nyt viime aikoina en ole hirveästi tehnyt niin kuin työtä sen eteen, että vaikka niin kuin markkinoisin itseäni tai yrittäisin niin kuin saada jotain tiettyjä töitä. Ja siis tietysti siihen liittyy myös semmoinen asenne, että on niin kuin innoissaan niistä asioista, mitä tarjotaan, ja ne tuntuu mielekkäältä ja mielenkiintoisilta. Että jos olisi niin kuin tosi selkeä vaikka joku yksi asia, mitä haluaisi tehdä, niin silloin niin kuin pitäisi tehdä
tosi paljon töitä, että saisi tehdä just sitä, mutta sitten kun monipuolisesti voi ottaa vastaan erinäköisiä juttuja ja suhtautuu niihin mielenkiinnolla ja niin kuin innostuneisuudella, niin sitten se on toiminut ihan hyvin mulle niin kuin näin. Kyllä. Joo, joskus se freelancer on oma haasteensa, niin joskus se tuntuu ainakin, mulla on ainakin just sitä tuntemusta, että välillä tulee, että kaikista ovista ikkunasta tulee hommia ja sitten välillä on se hetki, että niin, tuleeko mistään mitään. Että, ja sitten pitää vähän ehkä prässätä taas eteenpäin, mutta että niin, kylläpä ne tasaisesti koko ajan niitä tulee. Ja nykyään ehkä niin kokemuksia ja myötä on oppinut luottaa siihen, että kun perusduunia kun teet ja näitä samoja asioita ja pyörittää sitä rutiinia, niin koko ajan ne hommat etenee tai niin. Menee rullaan. Ja toi on totta, että niitä tulee kyllä niin kuin epätasapainoisesti, että välillä niin kuin, niitä saattaa olla ihan liikaa ja välillä liian vähän, mutta se on semmoinen asia myös, mitä pitää yrittää jotenkin, ja on pitänyt yrittää niin kuin opetella, että et saa sen niin kuin järkeväksi sen työn määrä jotenkin itselleen, ettei myöskään niin kuin ota liikaa ja vaalii sitä omaa niin kuin jaksamista ja sellaista, niin, ettei se mene niin kuin pelkästään semmoiseksi suoriutumiseksi ja selviytymiseksi. Et siinä vaiheessa se muuttuu aika raskaaksi, eikä se niin kuin, niin kuin luova työ enää välttämättä niin kuin suju niin kuin hyvin. Kyllä. Mitkä sä koet muuten raskaammaksi töiksi? Tai sillä, jotka vaatii eniten eforttia. Siis en tarkoita niin vastenmieliseksi, vaan siis sillä, että mitkä ottaa ehkä eniten voimavaroja. Onko selvästi sellaista? No siis musta tuntuu, että siis se, että oppii uutta, koska koko ajan tässä alalla tulee tilanteita, että pitää ja saa oppia ja opetella uusia asioita. Sitten tämmöiset niin kuin esimerkiksi teknologian opettelut niin on välillä tuntunut niin kuin isolta kynnykseltä, vaikka oikeastaan sitten loppujen lopuksi, kun miettii, niin ehkä se on enemmän pään sisällä se kynnys siinä niin kuin jotenkin, että pelottaa, että mä en osaa tätä. Ja sitten kun ryhtyy vaan ja rupeaa selvittämään, niin kyllä ne aina niin kuin selviää ja ratkeaa ja löytyy niin kuin ne jutut. Et silleen ehkä niin kuin semmoista rohkeutta voisin niin kuin suositella kaikille, että rohkeasti ryhtyy vaan niin kuin tekemään ja selvittämään. Että kyllä niitä asioita sitten oppii. Et voi myös ottaa vastaan semmoisia töitä tai asioita, mistä ei niin kuin ihan täydellisesti, niin kuin, mitä ei vielä ihan täydellisesti tunne tai osaa. Et sit, niin kuin, se on mahdollista niin kuin, oppia ja kyllä. selvittää. Ja asioista selvitään. Niin. Yksi, mikä on joskus vähän raskasta, on se, että jos tulee tosi monta erilaista keikkaa suht lähekkään toisiaan, niin aina pitäisi ottaa eri ohjelmista. Mulla mennään monesti olla jotenkin ajautua sillä, että periharvoin tulee sellaisia NS-helppoja keikkoja, että tosi usein se on aika solistista kamaa, mitä pitää koko ajan. Sitten jos on tosi monta eri ohjelmistoa lyhyen sillä peräkkäin, niin siinä on aina se alkuun tulee se, että niin alkaa hikikarpalot nousta otsalle, että mitenköhän tästä selvitään. Ja sitten vaan luottaa siihen, että niin, no nyt aloita treenaamaan ja et mieti, teet vaan. Ja aina niistä on selvitty. Niin, ja siis se asia kerrallaan periaate on mun mielestä tosi tärkeä kyllä. siinä, että jos sä ajattelet sitä koko möykkyä, niin sä jäädyt, etkä pystyt tekemään mitään, kun otat vaan sen yhden asian. Ja seuraava ja niin. sitten seuraava niin. ja näin. Mutta siinä niin. on myös, en tiedä, ootko huomannut, mutta siinä on semmoinen hauska siis ilmiö, ainakin mulla tapahtuu, että kun soitat sen ensimmäisen keikan, ja jos pitää heti seuraavaan mennä, niin tavallaan siinä vaiheessa, kun on jo sitä seuraavaa tekemässä, käytännössä unohtanut jo sen kaiken, mitä teki edellisen. Että ihan selvästi se menee johonkin työmuistiin ja selkeästi se tipahtaa pois, kun pitää mennä seuraavaan. Mutta hei, totahan voisi kutsua myös niinku hetkessä elämiseksi, mitä tämä ammatti mun mielestä ehkä parhaimmillaan on. Jos mietitään sitä niinku täydellistä keikkatilannetta, niin se on sitä, että nimenomaan elää 100-prosenttisesti siinä hetkessä kyllä. koko ajan, mikä on tietysti myös aika vaativaa ja kuluttavaa. Mut niinku, kyllä. Ja siihen pitää niinku tehdä töitä, että pystyy siihen, koska ajatus saattaa lähteä niinku harhailemaan. Mutta se on myös se, niinku, mitä mä oon pitänyt tosi tärkeänä, koska se tekee tästä mielekästä. Se, että sä niinku esität jotain asiaa ja sun ajatus on muualla, niin ei mun mielestä ole niinku mielekästä tietyllä tavalla. Ei, jos toi tunnistan kyllä ilmiö, se on myös. No siis kyllä mä tunnistan, että itsellä käy joskus sitä. Se on yleensä, jos on pitkä keikkaputki samojen ohjelmistojen kanssa, niin sitten sinä saattaa narauttaa itsensä lavalla siitä, että mietit jotenkin aivan epäolennaista samalla kuin soittaa. Sitten yleensä kyllä tekee itseensä, että hei,
nyt niin. Fokus tähän olennaiseen. Niin, ja siis se, että tämä on se, mitä varten mä oon niin kuin tehnyt koko ikäni töistä, että mä saisin olla tässä hetkessä kyllä. esittämässä näitä asioita näille ihmisille, niin siinä ei ole niin kuin mitään järkeä, jos mä oon jossain muualla ajatuksella. Niin. Se on ihan looginen se selitti, tai sitä, mitä sä puhut, mutta sitten tosiaan siinä niin. yhdeksäs keikka menossa niin. yhdeksäs päivänä. Sit... No hei, inhimillinen tietysti pitää olla tässäkin suhteen. Totta kai. Mutta kyllä siinä yleensä sitten käy sekin, että kun sulla on se hetki, että ajatukset harhailee, niin sitten seuraavalla keikalla muistaa, että hei, nytpä vetään sitten oikeasti sillä, että nyt pitää oikeasti keskittyä, että ei lähdetä niin. Että kyllä siinä tulee aina herätys silloin tällöin. Niin, niin. Sitten näihin mun suosikkikysymyksiin. Eli politiikka ja taide. Tämä kysyn kaikilta, että okay. miten kuuluuko ne yhteen ja miten? No siis mun mielestä... Kyllä ja ei. Että, siis sehän on ihan, mitä sä haluat sillä sun taiteella sanoa. Mm. Ja jotkut ihmiset haluaa ottaa kantaa poliittisesti omalla taiteellaan. Mm. Ja se on ihan yhtä hienoa kuin se, että ei halua. Mm. että niin kuin, mä en sillä lailla arvota näitä asioita. Mutta molempi parempi. Molempi parempi. Miten sitten tämä iänikuinen asia, nämä alkoholi ja päihteet ja muuta taiteen kanssa? Onko ne inspiraation lähde tai haaste tai miten sä koet? No mun mielestä niin kuin päihteet ei kuulu työelämään ollenkaan. Että niin kuin en ajattele tai kannata yhtään semmoista ajatusta, että sieltä haettaisiin jotenkin sitä inspiraatiota tai motivaatiota. Että kyllä ne on niin kuin ihan muut lähteet. Ja mä jopa ajattelen sen asian silleen, että ne päihteet niin saattaa niin kuin vaikuttaa sillä lailla, että ikään kuin se luovuus jotenkin kukkisi paremmin, mutta onko se sitten käytännössä oikeastaan niin, niin siitäkin voi olla montaa mieltä. Mä en tiedä, mä en usko ihan siihen, että se olisi joku lääke jotenkin jonkun luovuuden tiellä tai näin. Kyllä, kyllä. Tuli muuten mieleen tuosta, mitä sä sanoit, että niin, voihan se olla just, että niin, jossain nousussa tulee hyvä idea ja sitten kun sitä katsoo selvinpäin, niin se naureskelee sille idealle, että toi koulu nyt oli hyvä idea. Niin, sitä. Se tuntui siinä nousussa hyvältä. Niin, kyllä. kyllä. Tämä on siis, mä kyselen tästä päihdeasiasta usein näissä haasteksissa ja siis itse asiassa se peruste sille on se, että koska kun mennään 60 vuotta taaksepäin, niin tilanne oli aika erilainen kuin nykyään. Mm. On tosi mielenkiintoinen kysyä ihmisiltä, jotka työskentelee alalla ammatiksi, että miten suhtautuu tähän. Mm, kyllä. Koska siinä on selkeästi tapahtunut siisteytymistä ja joo. asiat on mennyt. Mulla itselläkin siis on nollalinja, että mä en mene lavalle, siis en ota yhtään mitään kuin mene lavalle. Siitä on vuosia ollut ja sitten vaikka kuinka jännittäisi tai muuta, niin alkoholia, jos se, sillä mä saan yleensä asiat vaan huonommaksi. Niin, niin. Se ei ole mua auttanut ikinä. Tietenkin ihmiset on erilaisia, mutta. Niinpä. Mutta joo, siis se on se peruste, miksi tästä tällä hetkellä tykkään kysellä. Joo. Sitten jos mennään tuohon niin sävellysprosessiin, niin miten sä työstät, miten sävelät, miten työstät tätä sävellyksiä, miten tulee nämä inspiraatiot niihin, tai tarvitko aina esimerkiksi sen tilauksen, että se biisi syntyy, tai syyn sijoituksen sille? No, tässä on tietysti matkan varrella ollut niin kuin tosi erinäköisiä tapoja tähän. Ja sitten mä oon ihan tietoisesti myös pyrkinyt niin kuin etsimään erilaisia väyliä niin kuin biisin säveltämiselle. Että mä pyrin niin kuin välttämään semmoista kaavamaisuutta. Joo. Että mä vaikka toimisin aina tietyllä tavalla, että vaikka tekisin ensin soinut ja sitten melodian tai jotenkin joku tämmöinen. Että mä oon niin kuin yrittänyt miettiä niitä tavallaan niin kuin sen pelin avaus. Tilanteita niin kuin eri näkökulmista. Mm. Ja sitten se tietysti määrittyy myös sille, että tehdäänkö tekstillistä musiikkia vai instrumentaalimusiikkia. Tekstillisessä musiikissa on tietysti tosi tärkeää, että saadaan se tekstin tunnelma vangittua niin kuin musiikiksi. Mm. Ja sitten taas instrumentaalimusiikissa on tärkeää ehkä se, että saa niin kuin niitä tunnelmia ja tarinoita välitettyä jotenkin ilman sitä tekstiä. Mm. niin siinä nyt on kaksi semmoista niin kuin jotenkin perusrajauslinjaa niin kuin sävellykselle, tekstillinen ja tekstitön. Ja sitten on tietysti niin kuin musiikin tyylit ja kaikki tämmöiset. Mutta mun mielestä ne niin kuin ei ole ehkä jotenkin lähtökohtia, vaan enemmän se tunne ja tunnelma kuin se, että... Tai se menee helposti niin kuin
aika tekniseksi, jos aletaan ajattelemaan, että nyt tehdään tämän ja tämänlaista. Mutta toki tulee tilanteita, että sitten niin kuin työelämässä tilataan vaikka juuri tietyn määreistä ja sit lähdetään niin kuin siitä näkökulmasta tekemään sitä, etsimään sitä tunnelmaa niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja niin kuin kansanmusiikissa sitten taas esimerkiksi vaikka niin kuin noi tanssilajit ja tanssillisuus on tosi tärkeä elementti niin kuin instrumentaalimusassa. Ja sit taas, jos mä oon säveltänyt paljon tätä omaa musiikkia, joka on niin kuin tarinan kerronnallista enemmän, niin sit siinä ei tarvitse niin kuin niin paljon miettiä sitä, että onko se vaikka jonkun tietyn niin kuin johonkin tiettyyn tanssiin sopivaa, tai se voi olla, tai se voi olla olematta. Mutta niin, niitä määreitä tulee sitten erilaisista asioista. Kyllä. Eli siis inspiraatiot syntyy monista eri lähteistä. Joo. Onko tunnistanut mitään, että onko sulla selkeästi jotakin asiaa, mikä inspiroi sua paljon? Esimerkkinä voisin sanoa, että siis mulla on se, että aina kun mä menen vaellusreissulle, niin se on aina semmoinen niin ehtymätön inspiraation kaivo. Joo, siis luonto ja sit ylipäätänsä niin kuin muut taiteen alat on semmoisia niin kuin tosi hyviä inspiraation lähteitä. Mutta sit on myös se, että mä haluan avata ton oven tonne ja mä haluan vaikka nyt tehdä jotain elektronisempaa musiikkia, jolloin sit tullaan taas siihen, että tässä on nyt tää tietynlainen niin kuin, tietynlaisia reunaehtoja asettaa tää niin kuin halu mennä vaikka elektronisemman musiikin puolelle, jos puhutaan siitä, että vaikka ollaan tehty enemmän akustisempaa musiikkia, niin joo, inspiraatio voi myös tulla siitä niin kuin tavallaan uusien ovien avaamisesta. Joo, kyllä, kyllä. Miten siis sitä prosessista vielä, että sitten kun sulla on esimerkiksi joku teos työn alla, että sä oot päässyt jo vauhtiin, niin miten sä sitten työstät, että onko se sulla ihan systemaattista, että sä esimerkiksi sulla on sävellyshetki, jos on mahdollisuus, että se on kalenterissa. Että sä joka päivä käytät sitten siihen sen X määrän tunteja ja sitten joskus onnistuu, joskus ei. Vai että niin onko sulla jotain tällaista toimintatapaa? No siis kyllä mä toki laitan kalenteriin ja tietysti on deadlineit ja kaikki, mitkä määrittelee myös tätä, mutta tavallaan ideaalitilanteena mä itse pitäisin sitä, että mä voisin siis käyttää semmoista hetkeä, kun mä koen, että mulla on niin kuin annettavaa ja mä en ole vaikka liian väsynyt tai jotain. Siis jos puhutaan nyt ihan ideaalitilanteesta, niin mä koen, että silloin se syntyy niin kuin helpommin ja siitä tulee ehkä jopa parempaa kuin siitä, että mä niin kuin istun väkisin vaikka 5 tuntia pianon ääressä ja teen niin sitäkin mä oon tehnyt ja sekin on ihan mahdollista, mutta jotenkin se niin kun, sen sopivan niin kun, tilanteen löytäminen, jos se on vaan suinkin on mahdollista, niin mä pyrin mielelläni semmoiseen. Kyllä, kyllä, kyllä. Mä oon huomannut jonkin verran siis sitä, että kun esimerkiksi säveltää vaikka jotain levyä tai joku isompi projekti, tai siis pidempi, että niin sitä materiaalia pitää tulla aika paljon. Just se, että joka päivä pakottaa itsensä siihen niin sen pöydän ääreen, niin saattaa joskus olla tosi ahistavaa. Mutta sitten kun sitä jatkaa, niin mä huomaan, että se alkaa itse asiassa niinku lopulta niinku tuottaa. Että siinä ikään kuin alkukankeus, että dieselkone lähtee käyntiin, ja kun se käynnistyy, niin sitten sitä alkaakin tulla sitä materiaalia. Se on kyllä ihan totta. Mä tunnistan ton ihan saman. Ja siis sen takia niinku sitä tavallaan niinku koko projektin aloitusta ei voi ihan välttämättä odottaa tällä tavalla, mitä mä just äsken kuvailin, vaan pitää tavallaan polkasta se käyntiin. Ja se on ehkä niinku, se on semmoista niin kuin itseään niskasta kiinni ottamista ja asian ryhtymistä, että sitä tarvitaan. Että tavallaan sitä pelkkää niin kuin motivoitunutta tilaa ei voi niin kuin jäädä odottelemaan. Niistä ei voi ihan inspiraatiota, ei voi jäädä odottelemaan. Niin. Mutta ideaalitilanteessa voi tulla tosi paljon hyvää materiaalia. Niin. Kyllähän niitä siis muistuu just näitä, että väännät 5 tuntia jotakin ja sitten kyhäät jotakin ja sitten seuraavana päivänä katsoo, että pois. Ja sitten voi olla, että tunnissa tulee niin 3-kertainen määrä materiaalia, että tämä toimii. Niin. Mutta sitähän se on. Sitähän se on. Hakuammunta. Sitä se on, mutta sitten toisaalta se olisi mahtavaa, jos pystyisi pääsemään vaan niin. Hetki, jossa se virtaa, mutta sehän ei tietenkään ihan näin. Kyllä. Näin mene. Se olisikin hyvä. Niin. Nyt lähtee. Niin. Nyt on oikeanlainen fiilis. Nyt tulee levy viikossa. Kyllä, kyllä. Miten Tarmo, haluatko pitää taukoa? Ei, mulla menee. Okei, otetaan vielä yksi kyssäri, pidetään sitten tauko. Joo.
Sitten klassikko kysymys esiintymisjännityksestä. Jännitätkö? Ja miten? Oli ennen tai nyt? Tai? Täytyy sanoa, että noin jos katsoo niin kuin kokonaiskuvaa, niin en ole mikään ihan hirveä jännittäjä. Mutta sitten on tilanteita, missä mä oon just hypännyt vaikka just sen klassisen orkesterin kanssa työskentelemään niin kuin ensimmäistä kertaa, niin silloin mun saattaa olla niin kuin iso jännitys siitä, että se ei ole niin kuin, mä en tunne tavallaan sitä kontekstia ja sitä ympäristöä. Tilanne. Se on outo tilanne ja siinä ei ole niin kuin ehkä niin turvallinen olo kuin vaikka omien bändien kanssa tehdessä tai jossain tutuissa ympyröissä. Niin silloin mä huomaan, että silloin saattaa tulla niin kuin isojakin jännityksiä ja niitä mä niin kuin pyrin perkaamaan silleen, että just sillä mielikuvaharjoittelulla aika paljon ja tämmöisellä. Miten sulla se jännitys, onko se, jos otetaan nyt esimerkkinä tuommoinen tilanne, että sulla tulee tuo iso jännitys, niin häiritseekö se esimerkiksi suoritusta, että tärisekö sulla kädet tai tapahtuuko jotain tällaista vai pystytkö sä hallitsemaan sen tilanteen kuitenkin jännityksestä huolimatta? Kyllä mä koen, että mä pystyn hallitsemaan just sen mentaaliharjoittelun takia, koska mä oon ikään kuin jännittänyt sitä jo etukäteen. Kyllä. Ja sen tavoite on se, että mä voisin sitten vaan niin kuin keskittyä siihen hetkeen ja päästää ikään kuin irti siitä jännityksestä. Mutta aina se ei tietenkään mene ihan näin, mutta aika usein mä koen, että se toimii ja onnistuu ihan hyvin. Miten jos sä ajattelet itseäsi teininä tai opiskelijana ja näin verrattuna tähän päivään, niin miten onko sä huomannut, että se jännitys olisi muuttunut? Että onko siis että jännitit tyyliin aikaisemmin enemmän tai että esimerkiksi kädet tärisi silloin tai jotain tällaista, että ootko huomannut siinä mitään muutosta? No siis oikeastaan mä oon huomannut siis silloin teininä sen, että musiikkigenre vaikutti siihen mun jännityksen laatuun. Eli kun mä esitin klassista musaa, niin mulla saattoi jopa käydä sillä tavalla, että mulla tuli niinku pläkäri, että mä en niinku muistanut, miten se jatkuu, koska se on, niinku, se on niin erilainen tavallaan tapa tehdä musiikkia. Mä en ehkä siinä kontekstissa silloin aikanaan niin nähnyt tavallaan sitä kokonaisuutta ja sitä, että mä pystyisin jotenkin niinku uimaan siinä kokonaismaastosta, vaan mä näin enemmän vaan puita enkä sitä metsää. Ja sitten siitä tuli tämmöisiä niinku yhtäkkisiä niin kuin pimenemisiä ja semmoisia tilanteita. Nyt jälkeenpäin ajateltuna, niin ehkä se että niin kuin pyrkisi hahmottaa sitä kokonaisjuttua enemmän ja sitten taas toisaalta niin kuin ehkä vähän rennommin suhtautumaan siihen musiikin soittamiseen, että se ei ole elämä ja kuoleman kysymys, meneekö ne jokainen säveli just ihan oikein. Että nämä on tämmöisiä niin kuin ajatusmaailman juttuja. Ja sitten taas jos kansanmusiikin puolella, niin mä hyvin harvoin olen jännittänyt mitään, koska se tuntuu niin kuin, että mä ymmärrän sen niin kuin koko paketin. Ja ehkä kysymys on enemmän niin kuin jotenkin tämmöisistä asioista mulle kuin siitä vaikka, että sillähän ei oikeastaan tekemistä, että kuinka monta ihmistä yleisössä on tai niin kuin tämmöisillä asioilla. Joo, tuo pläkäri, minkä mainitsit. Sitä itse asiassa en muista, että olisi näissä haasteissa vielä käyty edes läpi sen kummemmista pläkäriä. Se on ihan keskeinen juttuhan se on, että koska aika moni pelkää myös ihan pläkäriä. Mutta jotenkin nyt en tiedä, onko ihan ohuilla jäillä nyt, mutta jotenkin tuntuu, että nimenomaan että se kokemus myös niin poistaa sen pelon pläkäriin. Tavallaan, että tulee just toi, mitä sä sanoit, että niin, tämä ei ole mikään elämä ja kuoleman kysymys. Niin. Että tulee semmoinen rennompi suhtautuminen siihen. Sitten mä oon miettinyt kyllä sitä pläkäriä paljon, kun oma esiintyminen perustuu ulkomuistiin käytännössä ihan täysin melkein, joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Kyllähän niistä aina selviää. Ja tosi harvoin niitä pläkäreitä oikeasti tulee, siis oikeasti nykyään. Kyllä mäkin tunnistan, että opiskeluaikana tuli joitakin. Mutta onko se sitten sitä, kun on vielä aika kypsymisvaiheessa? Ja sitten on niin paljon epävarmoja asioita ja ei ole niin kokenut ja näin, että ne kaikki vaikuttaa sitten siihen, että ei osaa ehkä keskittyäkään samalla tavalla. Niin, ja kyllä se myös, kyllä siihen liittyy tosi paljon se niin kuin ympäristö ja se opetus ja se niin kuin, että tavallaan niin kuin semmoinen inhimillisyys niin kuin pitäisi olla mun mielestä aina musiikin tekemisessä ja opiskelussa läsnä. Että se ei ole semmoinen niin kuin akrobatiasuoritus, mitä se sitten ehkä tuntui siinä hetkessä, kun näitä blackrate on tullut. Kyllä. Se ei tuntunut niin kuin ehkä just musiikin niin kuin,
esittämiseltä ihan siinä niin kuin kontekstissa, mitä mä niin kuin nykyään sen näen. Kyllä. Mä muistan itse asiassa omalta uraltani yhden pläkärin, se on siis hyvin, siis se on ihan skidi mä oon ollut. Mä en muista, että olinko mä 13 vai mitä. Mutta olin siis musiikkitukiyhdistyksen juhlassa, soitin Bachin D-molli preludin. Ja siinä minun painoksessa oli 3 sivua. Ja mä unohin siinä sivutaitteessa, kun tulee ensimmäinen sivu loppuun ja tulee se seuraava. Muistan sen tosi tarkasti, niin mä unohin mitä tulee. Sitten mä vaan räiskin sinne niin harmonian mukaisia sointuja perän jälkeen ja suunnilleen sivullisen. Sitten mä muistelin, että A-molli kautta F. Ja sitten niin siitä jatkettiin. Sitten niin opettaja sanoi sen keikan jälkeen, että sävelsit sitten sivullisen lisää sinne. Ja sillä on ihan huumorilla, niin, että ei mitenkään syyttä, mutta pakko. Ei pysty, ei muistanut yhtään, mitä tuleman pitää. Mutta toi on just sitä, että silloin sä teet sitä musiikkia, etkä niinku semmoista akrobaattista suoritusta, että se on se ero. Kyllä, mutta mä oon miettinyt sitten tätä myös sitten, kun on kuitenkin aika monenlaisia opettajia kohdannut. Ja sitten mä mietin just, että sen aikana opettaja oli tosi hyvä monella, just se liittyy tähän ohjelmistoasiaan kanssa, mistä mä sanoin. Niin just se, että se ei ollut mikään semmoinen niinku tabu se biisi, tai mikään biisi. Että ne on niinku, totta kai ne pyritään soittamaan sillä tavalla, niin on kirjoitettu ja muuta, mutta tavallaan, että se ei, miten tämä pystyisi verbalisoimaan hyvin. Että se just, no just jos tulee pläkäri, niin sä oot ihan oikeutettu tekemään tolla tavalla, että sä et tee mitään niin kuin murhaa sille biisille tai muuta tällaista. Että tavallaan, että se on vapaata musisointia. Mm. Sitten vaan selviydyt, miten selviydyt ja näin päin pois. Että siinä on semmoinen vapaa suhtautuminen siihen. Niin, tämä on just ehkä aika tärkeä pointti siinä, että onhan se niinku tosi mahtavaa, että pystyy luomaan musiikkia noin, ja se niin kuin, aika paljon parempi tilanne kuin se, että se olisi katkennut vaikka seinään se kappale, ja sitten siinä niin kuin jotenkin kauhun tilassa olisi pitänyt yrittää alkaa miettiä, ja sitten vielä pahinta, että sä aloitat sen alusta, ja sitten sä pelkäät sitä, että se tulee se sama vaikka jotain tällaista. Niin kuin. Aika klassinen, otat uudelleen ja uudelleen, ja aina se... Onhan näitäkin tapahtunut. Mä oon todistanut Kuhmon kamarimusiikkifestivaalillakin yhdellä konsertissa. Kävi näin, että hetkinen 4 kertaa, kun lähti alusta biisiä. Oi. Aina samaan kohtaan. Oi, ihan. Siis mutta se on mahdotonta. Sinnehän tulee semmoinen niin lukko, että eihän sitä voi edes päästä yli suunnilleen. Aivan. Kyllä, kyllä. Tässä tulee muuten mieleen yksi semmoinen asia, mitä niin kuin opettelin ihan niin kuin tietoisesti tietyssä vaiheessa. Se, että jos tulee joku virhe tai moka, niin mä en jää niin kuin miettimään sitä. Se on se... Niin kuin vaan sitten mennään eteenpäin, koska siis kyllä. Jossain vaiheessa mä jään niinku harmittelemaan ja mä en enää niinku elänyt hetkessä, koska mä jään miettimään sitä, että voi ei, tuossa tuli se moga. Niin kyllä. Että sitten piti ihan niinku opetella sitä, että se on mennyttä, nyt eletään hetkessä, niin nyt ollaan tässä kyllä. Kohtaa. Kyllä. Se on kyllä hyvä metodi ja tärkeä pointti, että siis kun niitä virheitä tulee aina, siis että se nyt sitten, että kuka sen katsoo, mikä on virhe. Niin. Sekin on, niin siis itsehän sitä on kaikista huonoin katsomaan sitä, koska kiinnittää yleensä vain epäolennaisuuksia huomiota. Jos niitä jäisi märehtiin liikaa, niin kyllä se esiintyminen muuttuisi aika epäkiitolliseksi sitten jossain vaiheessa. Totta kai nyt jos toistuu joku asia, niin pitää nyt tarkistaa sillä lailla tai näin, mutta että just se semmoinen virheisiin jämähtäminen, tai että sulla on 5 minuutin biisi tai 10 minuuttia pari lipsausta sinne, niin niin, ja sitten nyt puhutaan jo enemmän suorittamisesta kuin vaikka musiikista, niin kuin musiikin esittämisestä ja siitä nauttimisesta ja siitä, sen sisällä elämisestä, mitä musiikki mun mielestä enemmän kuitenkin on. Kyllä, kyllä, nimenomaan. Mutta nämä on näitä, että kyllä siis tästä keskustelusta kumpuaa, kyllä siis tulee paljon mieleen just niitä, että miten on nuorempanakin suhtautunut, niin just ehkä se on tosi tärkeää, että heti skidinä ja nuorenakin oppisi ymmärtää ne perspektiiviä enemmän. Opettajalla on siinä tietenkin suuri rooli. Niin. Että niin. Ja siis siinä voi sanoa, että on just tosi kiitollinen siitä, että on tullut päädyttyä näihin kansanmusiikkiympyröihin, koska sitten oppi myös erilaista niin kuin, suhtautumista ja näkemystä niin kuin, musiikin suhteen. Että kyllä, kyllä, kyllä. Se on tärkeää ja se niin kuin, avartaa, että saa erilaisia näkemyksiä. Ja... Joo. Kyllä. Nyt voitaisiin pitää pieni tauko. Joo. No niin, sitten homma jatkuu. Sitten yksi iso teema, joka on tärkeä varsinkin, no on se nyt tuleville sukupolville ja ihan
olemassa olevillekin tämä verkostoituminen just, että niin sitä ollaan kyllä sivuttu jo monta kertaa, mutta käydään nyt vielä vähän aihetta läpi, että ihan tällain alkuun kysyisin, että mitäs kaikkea se verkostoituminen sulle merkitsee, tai mitä se on? Onko sitä tuuria? Se on varmaan sitä sitten. Mä en ole siis nimittäin jotenkin siihen hirveästi fokusoinut ja mä en ole käynyt niinku showcaseissa ja tällaisissa hirveästi, siis tietysti osana ehkä jotain kokoonpanoja mahdollisesti, mutta niinku näin yksilönä ja henkilönä en hirveästi. Et tietysti mä oon pyrkinyt jo siis ihan alustasti siihen, että esimerkiksi mulla olisi näkyvyyttä internetissä, mikä ei silloin välttämättä ollut mikään niinku, semmoinen vakiosettari. Et mulla on ollut kotisivut tosi pitkään ja mä oon pitänyt sitä tärkeänä, että mä pystyn tiedottamaan niinku mun tekemisestä sitä kautta. Kyllä. Ja sittenhän on tietysti sen jälkeen niinku tullut nämä kaikki sosiaaliset mediat sun muut, mitä kautta pystyy sitten niinku niinku tiedottamaan tai niinku kertomaan omista tekemisistään. Mutta kyllä mulla täytyy sanoa, että voisin voinut paremminkin hoitaa tätä verkostoitumista ja sitten niinku ihan tietoisesti jotenkin työskennellä sen eteen. Et se on mulla jäänyt jotenkin kyllä vähän sen tekemisen jalkoihin. Et mä oon keskittynyt siihen tekemiseen ja ehkä ajatellut sit silleen, että kun mä teen omia konsertteja kaikkea, niin sitä kautta mä saan sitä näkyvyyttä ja nämä muut tavallaan keinot. Tai sitten mä en vaan nyt tunnista niin kuin hirveästi, että mitä se käytännössä on. Et ehkä se tapahtuu siinä sitten sen työn ohessa tavallaan silleen vahingossa, mutta mitään tämmöistä showcase-historiaa mulle ei silleen ole. Niin toi kun mainitsit nyt toi showcase, niin kyllä varmaan jokainen meistä verkostoituu tavallaan. Että verkostoituminenhan voisi niinku pistää ajatella niin, että aina kun sä tapaat uuden ihmisen tai oot just soitat uudelle yleisölle, niin sä tietyllä tavalla verkostoudut silloin jo. Niin. Ja sitten taas tämä showcase, mistä mainitsit, niin se on ehkä sillä lailla, mistä moni saattaa ajatella, että se on sen verkostoitumisen NS-pääjuttu. Niin. Mutta mä en ole kyllä nykyään yhtään varma. Niin. Siis se, että ne on vaan mun mielestä yksi osa siinä neulaheinäsuovassa. Että ne on vaan yksi osa sitä kokonaisuutta. Mutta sitten just nämä kaikki uudet ihmiset ja keikat, projektit, kaikkihan ne sitä on. Jos mä mietin noita aikaisempia haastatteluja, mitä tässä on tehty, niin siinä on just näitä, että eri ihmiset on käynyt just tässä eri showcase-messutapahtumissa ja kaikissa tapaamisissa. Sitten on just näitä, jotka on työn kautta verkostoitunut pääsääntöisesti. Ja näin päin pois. Ja kyllä mä varmaan, ehkä se on sitä, että niin löytää se oma tapansa toimia. Ja näin päin pois. No ehkä toi on just, niin kuin sanoin, että en ehkä tunnista tavallaan, mitä se verkostoituminen niin kuin pitää oikeastaan sisällään, mutta kyllä mullakin varmaan se nimenomaan työkautta on mennyt, että eri projekteja tehdessä on tutustunut eri ihmisiin ja silleen, että niin kuin, silleen tavallaan ilman, että mä oon eri niin kuin varta vasten tehnyt sitä verkostoitumista, niin se on niin kuin tapahtunut tavallaan vähän niin kuin itsestään siinä työn ohessa. Kyllä. Sitten. Ja se, kyllähän se lähtee ihan opiskeluajoista. Niin. Kyllä, kyllä. Siellähän ensimmäiset, koska aika todennäköisesti hyvin suurin osa niistä päätyy alalle. Niin tavalla, että sä verkotutti tietyllä tavalla silloin. Se on muuten mielenkiintoinen, nyt tässä alkaa mulla niinku ajatukset risteilleen, mutta kun miettii just tätä, että sitten kun valmistuu oppilaitoksesta, ja sitten kun se opi tavallaan sulkeutuu takana, ja sulta jää just se 24/7 sillä opiskelijaympyröissä ja talossa eläminen pois, ja sitten on vähän niin kuin lastu ulapalla, että niin, mihinkäs tästä nyt pitäisi mennä ja tehdä, että siinä on niin kuin uusi verkottumisen paikka. Totta, joo, mä muistan kyllä sen hetken, kun olin painamassa sitä ovea, niin kuin koulun ovea kiinni takana, niin kyllä se tuotti semmoista niin kuin pientä jännitystä, että mitäköhän, niin kuin, mitä nyt? Ei ole koululuokkaa enää, missä reenata ja ei ole niitä koulun järjestämiä juttuja ja ei voi käyttää koulun kamoja, PA-laitteita, soittimia, mitä se sitten ikinä olikaan ja näin pois. Siitä lähdetään sitten kasaamaan uutta elämää monella tapaa. Vielä tuosta verkostumisesta siis se, että niin, koetko sä siis sillä, että nyt kun mietit, että niin, tämä sun
verkostoituminen on nimenomaan tapahtunut, just mitä sä tuossa mainitsitkin, että niin eri produktioissa, ja sitten ne on poikinut ehkä hedelmää siitä, että pääset seuraavaan, ja sitten jengi näkee sut siellä ja näin pois. Joo, ja en mä tiedä, siis kyllä mä koen, että sekin on osa sitä verkostoitumista, just se, että on niinku semmoinen tiedottamisen väylä, mitä ihmiset pystyy seuraamaan, jos ne kiinnostuu. Kyllä. Niin kuin just nämä kotisivut tai joku somekanava tai kyllä. Näin. Kyllä, kyllä. Niin sitten tämmöinen, että kun sä sävelet, mistä puhuttiin aikaisemminkin jo jonkin verran, ja itse asiassa tätäkin, että vähän sivuttiin, mutta toi, että niin, mitä sä oot kokenut sun oman musan saaminen muiden esitettäväksi? Niin koetko, että se on ollut hankalaa, haastavaa, just mitä sä puhut siitä, että niin sähän mainitsit, että se yhtenä haasteena sen silloin, että niin kuin aloittaa. Niin, kyllä, kyllä. Niin, sä ajattelet nyt, mikä on se tilanne? Sävelläkö sä nimenomaan pääsääntöisesti muille vai omaan käyttöön vai sekä että? No sekä että, ja nyt jotenkin ehkä enemmän missä määrin myös muille tai sille, että ja mä pyrin kyllä niin kuin tarjoamaan nykyään, jos löytyy semmosia, tai jos tulee semmoisia kappaleita, mitkä ei mihinkään mun omaan produktioon mene tai niin kuin päädy, niin pyrin kyllä tarjoamaan ja miettimään, että kenelle tämä voisi sopia, mutta ei siis, se on ihan sattumakauppaa, mitä sitten sen kanssa käy. Mm. Ja mitä enemmän mennään sitten vaikka tuolle niin kuin mainstreamälle puolelle, niin sitä niin kuin haastavampi on saada jotain valmiita kappaleita nykyään niin kuin kenellekään, että se vaatii niin kuin sitä yhteistyötä ja semmoista niin kuin, enää ajat ei ole semmoiset, niin kuin on ollut joskus, että joku säveltäjä tekee kappaleen, joku artisti esittää sen, vaan niin kuin artistit haluaa enemmän ja enemmän semmoista niin kuin oman näköistä, ja koska se tulee niiden suusta se asia, niin niiden pitää olla ihan 100-prosenttisesti sen takana. Mm. Ja se on vaikeampaa silloin, jos joku vaan tuo sulle jonkun, ellei se nyt satu just natsaamaan silleen, että tälleen mäkin puhuisin, tälleen mäkin haluaisin sanoa. Mm. Niin, se on vähän niin kuin siinäkin mielessä muuttunut kyllä siellä puolella. Kyllä. Koetko sä sitä siis vielä tarkennuksena, että onko se ollut haastavaa aina saada sitä musaa muille vai että niin helpottunut ajan kanssa? No kyllä se varmaan on helpottunut, sitä mitä enemmän näyttöä tulee, niin sitä enemmän tulee myös sellaista uskottavuutta ja ehkä kiinnostusta siihen työhön. Että se ei välttämättä edes, sille ei ole välttämättä edes tekemistä siitä, että kuinka hyvä se työ on, vaan niin kuin pitää, sen pitää myös niin kuin, se pitää vakuuttaa niin kuin sitten ne toiset osapuolet siitä, että se on niin kuin hyvä ja laadukasta. Ja kyllä. Näin. Onko sulla muuten tuossa eroa, että niin teekö sä vokaalimusaa vai instrumentaalimusaa enemmän vai sekä että? No sekä että se kyllä ne aika lailla niin kuin molemmat on, niin kuin, on koko ajan läsnä. Kyllä. Joo. Sitten kun, niin nyt tullaan muuten noihin kysymyksiin kanssa, että mistä puhuttiin jo puhelimessa ennakkoon, niin tästä yhteisestä arvostuksesta. Niin. Niin se, että niin näistä genrerajoista riippumatta ja muuta, että niin mitä sä koet tämänhetkisen tilanteen, siis musan kentällä? No, vai siis voidaanko puhua taiteen kentällä ylipäätänsä vai puhutaan nyt musasta? Niin. Ehkä helpompi puhua musasta, koska mä en nyt niin tarkkaan tiedä, että tavallaan tämänhetkisiä tilanteista niin kuin muilla taidekentillä. Mutta kyllä voi sanoa, että tämä korona toi tavallaan näkyväksi jotenkin sellaisen niin kuin yhteiskunnallisen aseman, sanotaanko näin, niin kuin mikä musiikilla ja musiikin esittämisellä on. Et musta tuntuu, että siitä aika moni kyllä niin kuin musiikin alan tekijä sai niin kuin kolauksen tavallaan siitä, että miten tavallaan tässä meidän Suomen maassa, niin kuin, minkälaisen arvon se taide ja musiikki niin kuin saa. Et sit tietysti kun on vähän vertailupohjaa, kun sattuu olemaan silloin produktioita niin kuin sekä Tanskaan että Norjaan, sai vähän tämmöistä vertailupohjaa siitä, että miten siellä sitten niin kuin kulttuuria tuettiin ja arvostettiin, niin kyllä se oli vähän erilaista jo sieltä alusta asti. Et tietysti siitä yritettiin täällä kotimaassakin niin kuin vähän petrata sitten, kun se korona-aika meni eteenpäin ja näitä koronatukia ja kaikkiin, mutta
Kyllä mun täytyy sanoa, että näin omakokemuksellisesti, niin kyllä me jäätiin jalkoihin niin kuin muihin maihin nähden. Niin kuin, ja niin kuin sosiaaliturvan osalta, niin aika moni joutui niin kuin kompastumaan siinä kohtaa, kun tuli tämmöisiä yllättäviä tilanteita. Että ne on niin kuin tärkeitä asioita, joista meidän pitää ehdottomasti oppia ja joita meidän pitää rakentaa sellaisiksi, että ei niin kuin kaaduta, vaikka tulisi minkä näköisiä tilanteita eteen. Miten sä koet muuten, jos ei ajatella sitä koronaa, tavallaan, että se nyt on aika suuri vaikuttava tekijä tässä lähihistoriassa. Niin, ja se ehkä näytti myös se, niitä asioita, kyllä. Että kun ei välttämättä sillä tavalla niin kuin tule näkyviksi muuta kuin sitten semmoisissa niin kuin ehkä ongelmallisissa tilanteissa. Samalla tavalla, mutta joo, silti voit kysyä. Joo, eikö mä just rupesin miettimään sitä näin, että jos ajatellaan sitä niin kuin genreen sisällä, että tavallaan niiden keskinäiset arvostukset ja tällainen, niin katsoksä, tai ootko kokenut sitä, että niin jostakin yleen katsotaan tai näin päin pois? Että niin. Joo, ehkä on sattunut niin, että on muodostunut tietynlaisia stereotypioita eri musiikin genreistä, ja sitten ne nähdään niin kuin tietynlaisina, eikä ymmärretä, että se niin kuin ammattitaito kaikkien kenttien sisällä on, niin kuin, että sitä on eri tasosta, ja kaikilla eri aloilla on oma huippuosaamisensa, ja se on niin kuin mun mielestä yhtä arvokasta niin kuin taiteenlajista tai genrestä riippumatta, ja se on niin kuin mun mielestä niin kuin tietyllä tavalla sivistystä nähdä se, niin kuin, ja osata arvostaa ja kunnioittaa sitä eri kenttien tekemistä, että me tietenkin siis ehkä omissa genreissä pelataan vähän niin kuin omissa joukkueissa, ja se on ihan ok, kannatetaan ja tuetaan, mutta pitää niin kuin pystyä näkemään ja kunnioittamaan, arvostamaan muitakin kenttiä. Ja nythän mä palaan nyt tähän koronaan, mutta kun se taas näytti sen, että me tarvitaan semmoista yhteisrintamaa myös koko musiikkialan suhteen. Ja hetkellisesti siinä niin kuin koronan aikana niin saatiinkin ehkä vähän lyöttäydyttyä yhteen ja ajettua niin kuin isompana ryhmänä koko meidän niin kuin alan asiaa. Ja se olisi niin kuin tärkeää, ja sitä edesauttaisi se, että me osattaisiin arvostaa ja kunnioittaa kaikkia eri aloja, vaikka niiden niin kuin arvot ja näkökulmat niin kuin ponnistaa erilaisista juurista. Niin se pitäisi vaan niin kuin ymmärtää. Kyllä. Se on tuossa siinä korona-aikana yksi, mitä tuli mietittyä paljon, oli just se, että kun oli näitä mielenosoituksia esimerkiksi, niin että kuinka monta ammattiliittoa meillä on taidekentällä ja erilaisia tämmöisiä niin kuin soluja. Ihan järjetön määrä. Että se ei ole se yksi OAJ tai Super tai joku tällainen, joka hamuaa suurimman osan tekijöistä alleen. Ja sitten mä mietin paljon sitä, että onko se perusteltua, mikä ne ongelmat ja hyödyt on. Totta kai ne oli helposti sillä järkeiltävissä ja luettavissa, mutta sitten se tekee sitä kentästä myös tosi hajanaisen. Niin. Ja sitten se, että niin, kuinka yhteen me jengi saadaan, niin kyllä se on haastavaa. Kyllä. Ja just kun esimerkiksi vaikka ottaa sellaisen esimerkin, että niin orkesterisoittaja, joka on vaikka virassa ja freelancer, niin kyllä niiden elämä on aika tavalla hyvin erilaista. Niin, niin. Ja sitten, että niillä olisi sama ammattiliitto. Kyllä se voisi olla hyvinkin. Mä en näe sitä mitenkään vaikeana tai mahdottomana, mutta siis se tavallaan, että kun ollaan tässä just mistä säkin puhut tämmöisessä tilanteessa, jolla on vuosia totuttu niihin tiettyihin rutiineihin ja malleihin näin, niin että sitten sitä lähdettäisiin niin murtamaan, niin ei tapahdu varmasti hetkessä. Niin, ja kyllähän nyt ammattiliitolla onkin jo jonkun verran niin kuin yhteistyötä, ja, niin kuin, ja etenkin tämän myötä varmasti syntyi semmoista niin kuin yhteisrintamaa niin sanotusti. Mutta kyllä mä sanoisin, että tämän kaiken niin kuin takana on nimenomaan se, että pystytään arvostamaan muita, eikä nähdä vaikka sitä omaa, vaan ainoana ja oikeana tapana tehdä. Kyllä. Kyllä. Se on hyvin moneen asiaan on kyllä ratkaisu se, että osaa arvostaa muiden tekemisiä. Se on kyllä ihan totta. Erittäin tärkeä pointti. Joo. Miten se muuten tuli vielä mieleen tuosta, niin tästä yhteiskunnallisesta arvostuksesta ja muuta tällä, että niin, eikö se tavallaan aika ristiriitaistakin siis se, että niin ihmiset käy kuitenkin konserteissa ja tietyllä, ehkä se on vähän muuttunut se konserttikäyttäytyminen kyllä ajan kanssa, mutta että niin, ihmiset kuluttaa kuitenkin esimerkiksi tiettyjä konsertteja ja muuta suht paljon tai mukavasti, mutta sitten niin tavallaan se semmoinen
arvostus muualla on ehkä niin kuin loistaa poissaolollaan. Niin, ja sitä ei nähdä niin kuin oikeana työnä tai tuottavana niin kuin alana, vaikka itse asiassa musiikkiala on tosi, ja taideala on niin kuin tosi tuottava kenttä, että sitä ei tavallaan nähdä sitä työllistävää vaikutusta ja miten paljon niin kuin, vaikka just se yksi konsertti, niin miten paljon se työllistää ja tuo koko kaupunkiin tuloja kaikkea. Kyllä. Että niin kuin tämmöiset asiat niin kuin jotenkin ollaan sokeita niiden Kyllä. suhteen. Se voi johtua siitä just kanssa, että kun se on niin epämääräinen tavallaan se ehkä normaali ihminen ihmisillä, joka ei ole alalla, niin se on niin epämääräinen ymmärtää, että mistä ne tulot tulee ja mitä kaikkea se tarkoittaa työskennellä alalla ja näin päin pois. Niin, että kun se on sitten niin epämääräinen, niin sitten tavallaan ne kaikki asiat muuttuu helposti epämääräiseksi siinä ympäristössä niin. tai sen asian ympärillä. Niin, ja ehkä se on ylipäätänsä, että ollaan niin kauan nähty se, että taide ei ole niin kuin jotenkin oikeaa, tuottavaa työtä, koska siis kyllähän taiteessa niin kuin on, ja siis niin kuin on myös juuri tämä työllistävä ja tuottavuuspuoli, vaikka se ei siihen niin kuin fokusoidukaan niin kuin joku ehkä muu niin kuin ammattiala, joka fokusoituu just vaikka sen rahan ympärille enemmän. Kyllä. Mutta me aletaan olemaan haastattelutuokion lopussa. Sitten mulla on aina perinteinen loppukysymys, että onko sinulla jotain loppusanaa tai suurta opetusta tähän loppuun? tai filosofiaa, ideologiaa? No ensinnäkin me ollaan mun mielestä puhuttu tosi kivan niin kuin laajasti asioita ja on ollut kiva saada keskustella tämmöisistä asioista ja kiinnostavaa nähdä myös muita keskusteluja, joita kanavanne on tässä tehnyt. Kohta niitä tulee. Joo, mutta miten mä sanoisin, ehkä niin kuin, jos puhutaan nyt tästä musiikin tekemisestä ja musiikkialasta, niin se niin kuin sydän on se tärkein, jos tekee sydämellä ja niin kuin keskittyneesti ja arvostavasti, niin se on hyvä niin. Kiitoksia Milla. Kiitos. Ja me palaamme taas seuraavassa videossa. Ciao. Do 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 do.